Joo, maanantai-päivä ja levyarvostelujen pariin. Viime viikolla, taas siis loppuviikosta vähän tiukempaa ja nyt varsinkin ollut, kun olen ollut kipeä, mutta lähettää tämmöisellä kuin velikaste Bresi Pies. Velikaste ja miten tämä nyt sanoisi? Doom-metalliahan tämä on. Tai siis semmoista. Jossain oli, että tästä levystä, että tämä on tosi loistavan kuulonen, mutta minä nyt sanon, että mitä itse kuunnellut, niin sanotusti, niin ei kyllä että niinku silleen en saanut tästä niinku vuoden levy, en sitten millä. Tosin levy on ilmestynyt tuossa viikko sitten. Ja Whale, ei velikasti kuin Whale Gaze, Resin Vice ja Indianapolista, onko tosi bändi. Ja, selvä, semmoinen arvotus Indianapolis Slutke Metal yhtye. Konkuun Jern julkaisi ensimmäisen täyspitkänsä Old War Ritual sarjassa vuonna 2015, sitten vuonna 2019 seuranta putosi. Vuonna 2020 Conjurer päätti vaihtaa nimiä ja toimii nyt nimellä. Eli Conjurer on tämä ja toimii nimellä Velikaste. Samat bändin jäsenet kaikki, kuten Velikastessa. Ja luonnollisesti tämä Old War Ritual, joka on päivitetty 2015, on myös, että vanhemmat albumit kokonaan, Unters eli Untrothers ja joka tapauksessa velikeistä näyttelee puuhaileva aika raskan Stoner Slutke Doomia soittavassa yhteyksessä. Tunnelma ei juurikaan muutu Conjurerin ajoilta. Varsinkin Forming ja Voidia on mietitään hyvinkin pitkälevyjä. Mikään Bresissä ei ole kirjoitettu niin nopeammin kuin keskimääräisi biisi. Siltä näyttää kuitenkin puuttuvan myös tietynlainen mittakaava ja jonkun tyylinen tapaus tässä levyssä. Nopeutta ja puutu, semmoista ei puutu kyllä, mutta dynamiikkaa ja ei täysin semmoinen poikki. Damned, jos Hammer on räikeimmistä semmoisista biiseistä. Ja esimerkiksi toi levy alkaa semmoisella vähän hölmöllä tuolla. Mutta slutkemetalli toimii, mutta doom-metalli tökkii aika pahasti. Avausbiisi Asunder Skies muuttuu se on slutke, mutta se on tosi ei niinkään hienon kuulonen, se on aika ärsyttävän oloinen. Mutta sitten kuitenkin, niin tämä on huolestuttava niin kuin ensivaikutelma velikestestä on semmoinen ei niinkään. Niin kuin esimerkiksi War Us on todennäköisesti yksi huonommista kappaleista ja kärsinyt koko ajan semmoinen surullista slutke doom metallia. Siitä huolimatta niin kuin syvemmälle kuin Brass Risessa mennään, potentiaalisia välähdyksiäkin on. A Gasp of Air on albumin ehkä toiseksi viimeinen kappale. Ja tuo semmoista vahvaa slutke kautta doom metalli vivahteita, synkkää, tummaa, eetterisen tunnelman. Velikestely kolmas levy ei jätä niin kuin jälkeen juuri mitään muistamisen arvosta. Sanottaisiko nyt näin, että aika mitään sanottamaton levy, mutta jos tykkäät slutkeja doom metallista, niin kannattaa se tarkastaa tämäkin. Whale Gaze ja Bresipse. Muistakaa, että tämä on entiseltä nimeltään Conjurer. Varmaan Conjurer on se tunnetompi. Siinäpä se oli. Enpä minä tiedä. Ei kyllä itselleni nyt sanoisi, että ei kyllä puhuttele oikeastaan millään tavalla. Niin en uskalla antaa kuin 2/5. Mutta jotkut slutkeja tuu metalli-ihmiset voi tykätä.
Öljykeist ja Bresi size 3 2/5. Olkaa hyvä.